se olisi hei taas perjantai. Taas perjantai. Mä eilen käynyt kattoo meidän pesänrakentajaa ollenkaan. Tänään täytyy mennä kattomaan. Kyllähän sille jossain kohtaa noutaja pitää laittaa. Vaikka ahkerahan se on ollut. Vähän väärää paikkaa on tehnyt pesänsä kyllä. Jatketaan. Kattelen tässä just parasta aikaa tätä Tokmaanin pihaa. Täällä pääskuset lentelee ja... Eikö mistään saada kuvaa pääskusesta? Missä se lentää? Tossa lentelee parit haarapääskut. Missä niitten pesät? Ei löydy pesiä. Ne on luultavasti tuolla katoharjan alapuolella. Ainakin tossa viime vuoden on tossa Litlin lipanalla on ollut ollut pääskyt pitämässä pesäänsä. Nyt lentelee tossa. Kohta lähdetään menemään. Sitten lähdetään tsiikaamaan, mitä tänne kuuluu. Tänne on tullut tällaisia kesäisiä. On vaan niin muovinen tunnelma nykyään näissä jutuissa. Kyllä tää on niinku paljon parempi mun mielestä. Makuasioita tietysti, mutta en mä nyt muovisia haluaisi itse. Mikäs kesäväline tämä? Täällä on virtaa jaetaan kansalaisille. Täytyy lähteä elektroniikkaosastoon kattoo, olisiko siellä tarjolla mitään kivaa? Mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Kahvikuppeja. Meinasit toi. Joo, meinasin. Sais kahvia juua. Onkohan täällä kahvia tarjolla? Mennään tutkimaan. Mitäs täällä nyt sit toisi? Ja kulta. Ei oo. Täällä ei lue. Hinnat puuttuu. Ei oo hintaa laitettu. Onpas hankalaa. Ai ai. Ei ollut hintaa. Haarukoita. Ei oo. Kattiloista. Tuolla on iso kattila, olisi kiva. Ei ole siitä hintaa. Kattila. On täällä kuitenkin kaikennäköistä tarjonnut köyhälle kallista. Voi voi. Hei! Tuus kattoo, mitä mä löysin. Se on just siinä välikössä. Tuus kattoo. Katso, ootko nähnyt koskaan tällaista? Paljon se on hinta. Ei tässä ole hintaa, sehän kolmos. En mie niin kallista. Onks tää 3i? Mikä tää hinta oikeesti on? 3. Liian kallis. Maksa 1, ota 2. Muki 50 senttiä. No noi on nyt vielä kohtuuhintaisia. Noi ei oo kalliita. Tätä aina jotain löytyy halvalla. No ei noikaan nyt niin kauhean kalliita ole. Noi pikkutuoli. Toi 2,5 vielä jotenkin menee, mutta 30 on vähän liikaa. Ai ai. Semmonen tapaus. Mennään katsoa, onko tuolla. Mahtaaks täällä olla täällä elektroniikka-osastolla mitään mielenkiintoista? Aina täällä välillä on jotain ollut. Onks tää tiskikone? Mistä tää muuten aukeaa?
Ei, kun se oli pesukone. Pakastin liesi. Mikä kondenser dryeri? Onks tää pyykin kuiva? Häh? Ah, tummu lukee ensimmäisenä. Turvajärjestelmä estää lapsia jäämästä sisään kiinni olevaan koneeseen. Hyvä systeemi. Entäs kissat ja koirat? Telefaksi olisi siinä tarjolla. Paska laite, kun tarvii sitä lämpöpaperia olla. Sitähän ei taida enää saa, kun kai sitä jostain saa. Kai sitä jostain sitten vielä saisi. Ai ai. Autosähkö. Mä haluan sellaisen auton, missä on tällainen. No nää vois mennä autosähkö nimikkeen alle, mutta en tiedä. Mitäs tää nyt on? Ei täällä on niinku mitään. Nyt sellaista, mikä olisi sellainen kiinnostava juttu. Ei ole kovin on. Kuuskymppiä, kattokaa nyt. Nappuna puuttuu. Joo, on se. Ihmiset ilmoja monennäköisiä ilmoja pidellä. Mitäs tässä nyt sitten olisi? Mikä tää on? Moderniks tää? Vai onks tää joku palomuurihimmeli? No. Modeemi. Ai ai. Ei täällä ole mitään, ketään, missään. Kovin on mennyt köyhäksi. Synsteemit ei voi mitään, ketään, missään. Joo, ei täältä mitään tahon löytyä. Ei tahto löytyä mitään. Mulla on jotain hapettuneita 2 euron kolikoita. Siinä on Olavi Virta. Minkä vuoden levyttää? Se lue. Vuosi lukemaan. Ai minne? Siis ensimmäisen kävellään nyt on sellainen tilanne, että reippain askel. Määrätietoisesti niin, kävelet sitten lähimmälle automaatille. Niin. Ja sitten siellä Prismassakin ota. Ei jää ihmettelemään jokaista hemmetin kurkkusiivua, vaan siis kävellään. Ota. Määrätietoisesti taikaseinästä rahea. Jos rahea ei tule, myös traktorilla voi vetästä sitä rahaa sieltä seinästä. Oli kuulemma taas pankkiautomaatti jossain tyhjennettä. Nykyään laitetaan joka paikka, kun ihmiset parastaa niin paljon ruokaa. Ajattele, mihin tämä on menossa tämä maailma. Niin, nyt pitää muistaa se, että tää maailma on meidän päättäjiemme luomaa. Jutta Urpilainen, Katainen, Esko Avo ja mitä näitä nyt on ollut näitä tällaisia luojia, mitkä on luonut tällaisen maan.
Italiaan opettamaan, miten poliisitoimia tehdään. Sellainen uutinenhan oli. Se on ollut opettamassa somaan. Mä en tiedä, miten poliisivoimille kuuluu. Mikä tää agenda oikein on, että pitää, poliisin pitää lähteä jonnekin Somaliaan opettamaan, miten poliisin hommia tehdään. Mitäs me ei ole sieltä Suomessa kuin siehän lupasit mulla toissa kesänä, että me mennään koettamaan otsitin pyöriin. Se on mennyt onkseen. Mitä? Se on varmaan mennyt rakkauskirjettä ottanut 9 vuotta. Ja se vaan niinku lupaat kaikennäköisiä asioita, mutta mikään ei ole. Kun posti hävitti senkin kirjan. Kyllä on tullut kirjeen lähettämään. 1.6.9. Tää on tää uusi normaali, ihmiset luulee, että on alkaa. Niin, mutta se oli eilen 1.8, mekin 1.90. Niin, nyt ja tänään nyt luulisi, että on perjantain, että olisi niinku halvi. Mitä tää nyt kääntynyt, se on niinku perjantaisen kaikkein halvi. Tää ei oo eka. Niin, täs pitäis tota... ja elämästä. Miks maksaa tota USA taksilla? Sun pitää maksaa sit teostomaksu. Oikeesti se on. Se kannattaa opetella se laulu ulkoa, koska te ei oikeesti koskaan tiedä, vaikka se olisi meidän tuleva kansallislaulu. Joo, kyllä. No niin. Se on muuten se, se on teostovapaa. No niin. Sen takia sitä voi esittää. Vaihdetaan puheena. Mitkä laulut on teo? Mä oon ton mitään teostosta selvittänyt, niin sen takia mä sitä pianoit ja soittelin, mutta tota... Silloin kun oli M. Schumacheri ajamassa, niin aina soi se Saksan kansallislaulu. Mä en tiedä, onko se teostomalla. Kato, petiks toi punaisen? Peti. Petit. En mä tiedä, kamera kyllä pyöritti. Voihan se olla, että se veti vanhoillakin vihdoin. Ihan sama loppupelissä. Sen takia täällä kannattaa katsoa sivuille. Aina meidän risteyksessäkin, mutta palaa vihdoin. Niin tollanen olisi kiva. Tollasella olisi kiva mennä Lappiin. Lähetkö sä mun päälle, kun ajetaan Lappiin tollasella? Olisi hyvä. Tollasella Lappiin. Tähänkin on tullut näitä taloja. Eihän tässä ollut ennen kuin... Mitä? Tyhjää. Tossa oli peltoa, rämettä, mistä ei päässyt edes kävelemään suoraan. Se oli sellaista ojasta ja sun muuta. Sun muuta sellaista. Kato, siihen on alkanut tulee muuten estettä, ettei enää näe, ketkä siellä kato käy. Ketkä käy, kun toi euron hampurilaisia ostamassa. Mitä siellä on halvin tuote nykyään? 1,50. Näin
on se varmaan se perushamppari. Minä muistan, joskus oli Mäkissä niin euron kanahamppari, että se oli ihan friteerattu kanapihminenkin. Vai oli jo sinun? Joo. Vilhelm Junnila, 47 äänestä. Minun ärsyttää nää. Taas tämmöset tekopyhää soltaa joutuu katella pitkin maitoja. Matkalla Maria G. Siitä tulee uusi tuppurainen tosta. Oma kansa ensin ajattelu on vahingollista. Kela on minkälaisia päättäjiä. Oma kansa ensin ajattelu on vahingollista. Miksi muuten joskus ajettiin aina tonne? Minne? Tonne. Ei mä ikinä ajettu tonne halliin. Mä jossain... Kato nyt. Aina tulee mieleen, kun mie ostin sulle tommosen kotkan, niin missä se on? Haluamalla halusit ja oikein etsimällä letittiin tota. Ei oo kotkaa ilmestynyt. Ei oo toi mikään haarikan kotka. Onks toi kotka? On se tommonen ihan samanlainen sulla. Ärsyttää tuon huijannaan. Ärsyttää siihen, kun minä ostan sulle jotain, niin siihen voi tästä toimittaa katu. Tekopyhyyttä tänne. Kato mikä luulava. Tolla myös hieno mulla. Diiselinä, kiitos. Ihme vetissä sulla nähdään dieselmoottoria. Maksat itse. Sitten valitat dieselverosta. Eihän... Siis eihän bensalla saada, dieselistä tulee se voima. No niin joo. Voima. Se on voimaa. Missä palaa niin? Ei pala, näin tuossa palaa. Meidän pitäisi mennä automaattipuolelle, ettei meidän tarvitsisi koko matkaa kävellä. Ai nyt ei jaksa kävellä enää. Aja tohon, meillä on kärryt siihen, katso tarjoa. Tämän takia näitä voi jättää tähän, että laiskat ihmiset saa kärryt tässä matkalla. Otetaan tähän. Sitten suoraan. Näit sä kattoo tai jaksa kylkeä. Me hoitaa. Ovet kiinni. Laita. Hoittoon. Koskahan näille tulee pakollinen liikennevakuutus? Näillähän voi saada paljon tuhoa aikaan. Joku on syönyt mansikoita. Kulje määrätietoisesti automaatille. Onks joku rakas? Ota, ole hyvä. Ota ne! Tolla pääsis sinne saareen. Nytkö sitä rahaa tulee? 85 miltsiä. Ilon puolella pidetään ja todennäköisyys on iso. Yhden suhde 185 miljoonaan. Nyt se voitto tulee ihan varmasti. 140 miljoonaa siinä luki. Miten tää on voinut jäädä tälleen näin tänne? Se on jäänyt silleen jumiin sinne. Ai se ottaa nyt vähän tomaattia. Ota määrätietoisesti. Ukala pukala ukala ukala. Äiti ottaa nyt tomaattia. Määrätietoisesti. Olen nyt määrätietoinen. 210, ole hyvä. Kävele määrätietoisesti punnitukseen. 210.
hyvää päivän jatkoa. Hyvää päivän jatkoa. Täältä tulee nyt määrätietoisesti kurkkupussiin. Näitä ällöttäviä kurkkuja. Kuka on sanonut, että kurkku on ällöttävä? Minun mielestäni kurkku pitäisi ostaa tuollaisissa peltipurkeissa. Siitä saa Mercedekseen pohjaankin tehtyä paikka. Mitä sä teet? Se on se. Miten sä oot noin sekasta? 117. Missä se on? 1-1. Se on tuolla. Se on maustepurkku. Hyvää päivän jatkoa. Mitä siinä tapahtuu? Laitoit jonkun mumpelin kärryynä ja narvakkaat purkku. Otetaan vaan yhteen kertaan. Nämä on aika kolme. Eikö se olisi hyvä idea? Otetaan mättää naapurin kärryyn kamat ja sit kun se on ne maksanut, niin sit sanoo, että hei, toi on meitä. Mm. Eikö se toimi paremmin? Sä tykkäät tollasista pienistä. Noin kypsenee nopeasti. Ai jai. 299. Hyvää päivän jatkoa. Ota kurkku. Mikä tää on? Siinä on pehmeä. Hyvää päivän jatkoa. Mikä? 143. Hyvää päivän jatkoa. Tää on sitä ekaa makkaraa, mitä mä nautin yhdessä. Kärry täyttyy. Kun tänne tungetaan suolaa niin paljon, tää on tämmöstä ihan hyviä. Ei tää on niinku... Se on ihan hirveen makkaraa. Tulee suolalle hyvä kilo hinta. Vahaksen oktaalvia. Kaksi, neljä, kuusi, kahdeksan, kaksi, neljä, kuusi. Kaksi, neljä, kuusi, kahdeksan, kaksi, neljä, kuusi. Mä oon ihan sekaisin. Kahdeksan. Minne me laitan? Ah, tuolla olisi ollut bananaa! Laitetaan sitten tota. Noin. Ehkä toikin on vähän... Eikö? Ne. Laitetaan tämmöset appelsiinit tonne ja tota banana. 2, 4, 6, 8. Siis 16. Maitoa Suomesta. Ethän sä voi rasvata. Ei mä ottamassa, vaan kevyyttä. Mä ottaisin ton istu punaista, mutta ei saa näissä isoissa.
14.48. Niin ja laivalta ostettiin tota viime silloin, kun me oltiin. Niin, vai toisessa kerralla ne 24. Mihin hintaan? 24 koppa. 15 euroa. 24 euroa koppa. Koppa. Niin siis ihan täyskoppa. Täyskoppa. Ja tää oli kans sama. Tää oli Rimissä tarjouksessa 99 senttiä. Ei kannata täältä nostaa. Onpas pienen näköisyys. Makaa rylliä! Miks sä tipuit? Pitäis nyt itse saada aina hoitaa, kun tulee priimaa. Hyvää yritetään, priimaa tulee.
Mikä täällä on? Diskovalo vilkkuu. Onko toi poliisin pysäyttämismerkki? Näetkö mitä se vilkkuu tuo? Se lähti lentelemään. Mistä se oikeasti löytää tänne takaisin aina? Se tulee aina välillä tuo tulkoita. Mistä se löytää takaisin tuohon pesälle? Tämä on oikeasti aika mielenkiintoinen eläin tämä tökkä. Se on hyödyllinen. Paitsi että tässä kohtaa se on vähän silleen niin kuin näin, mutta antaa sen nyt siinä rakentaa. Kyllä mä sitten sille kaikista paras tietysti olisi. Vai miten tämä menee? Lähtee sinne pesästä vai jääkö se tähän pörräämään vai mitä ne tekee? Ja siellä on yksi rakennus menossa. Onkohan siellä elämää? Nyt siellä ei liiku ketä. Mä avasin ikkunan ihan sen takia, ettei tulisi niin hirveän kuuma. Johan siihen alkoi rakennukset. Ikkunan kun avas, niin rakennukset alkoi. Ja tässä on nyt no niin, nyt se tuli siihen takaisin rakentaa. Noin se meni sinne sisälle. Mä en tiedä, mitä se siellä tekee. Muniiksi vai tilkkiiksi seinä. Se on mutta rakentanut aika hyvin tääkin tänne. Siellä on kovat rakennukset menossa. Nyt se pistää sinne seinää taas pystyyn. Seinän rakennus on menossa. Kyllä hakkeria on. Harmi, kun pääsis vähän lähemmäs kuvaan. Kyllä se kovaa hommaa on toi pesän rakentaminen. Sitä se siinä nyt sitten puuhastelee. Harvoin tätä saa seurata muuten näin läheltä. Ihan silleen, että ne pääsee rakentamaan. Parempaa kameraa pitäisi olla. Jos olisi kamera, niin mä löysin, jos kunnon kamera, niin mä löysin sen kuvaamaan tuohon ihan 2 sentin päähän toimintaan. Se on nyt ihan töpinöissään siellä rakentelee. Töpinöissään. Eiks tänne vielä tullut ketään? Siellä ei ole vielä ketään, mutta tuolla on hommat menossa. Täällä. Nyt se hävisi se kohta. Missä se nyt on? Häh? Siinä. Nyt se meni sisälle. Menikö munimaa vai mitä meni tekemään? Sellaisen se on siihen tehnyt. Ahkera tyttö on. Ahkera tyttö. Tulin katselemaan maisemia, ihan kuin se olisi muuten kasvanut siitä viime näkemästä. Siihen on tullut niin kuin lisää seinää. Näettekö? Se alkaa jo muistuttamaan sitä pesää. Onko sinne tullut lisää munia? Mä en ole ihan varma, että onko siellä jo 3 munaa vai 4 teräitä. Näettekö? Siellä. Onks teillä lisää? Milläs mä tänne pääsen nyt kuvaamaan sitten? Onks siellä mitkä hommat menossa? Onkohan siellä ketään? En tiedä, mutta siihen on tullut nyt sellainen. Jatkuu sitten taas, kuulkaas, huomenna. Täällä on nyt joku tauko menossa, mutta on siihen vähän
on siihen vähäsen kuulkaas tullut tota tollasta tota niinku niinku jotain rakennelmaa. Eiks tää oo paljon isompi kuin viimeksi? Mun mielestä tää on. Tekijä vain puuttuu. Ei ku onhan siellä perkele tekijä. Vai tuliks se just siihen? Nyt se tuli jotain siihen puuhistelemaan. Haaksenis sen. Oliks se siellä koko ajan sen sisällä vai eikö mä vaan huomannut sitä? Huomannut sitä, että siellä on joku piilos. Missä se siellä on? Onko se siinä takana jossain jemmas? En mä tiedä. Nyt puree itikka kiimoina. Mitä tää nyt täällä tekee? Vahvistaako se nyt jotain systeemiä täällä? Antaa sen rakentaa sieltä. Palataan taas seuraavassa videossa tähän tärkeään kalliiseen rakennusprojektiin. Tänään mä ehkä sitten hävitän sen pesän täältä. Ehkä. Tässä on kiinni sitten semmonen juttu, että riittäis mun rahkeet. Mulla on tässä tota... Vittu, tähän on ruvennut rakentaa tätä oikein urakalla. Miten tää on tän näköinen? Mitä täällä on niinku tapahtunut? Onkohan se siellä nyt sitten? Mut nyt toi ainakin tosta lähtee. Onkohan se siellä? Katotaas saadaanko me sitä. Missä kohtaa se pesänyt sit on? Tää lentää itikoikin. Voi Jeesus sentään. Se on täällä. Missä kohtaa se nyt sit on? Mä en saa sitä nyt sitten siihen. Onkohan siellä ketään? On se siinä. Mun pitäis saada tota, se sinne purkkiin nyt jotenkin. Siinä se on. Mut en mä nyt saa sit kuvattua. Siellä se nyt on. Nyt se on äkänen kuin ampiainen. Siinä se nyt pörrää. Nythän mä tiedän, siis... Kun mä haluisin tän periaatteessa... Elävien kirjoille tämän otuksen. Ei mulla ole mitään tätä vastaan. Nättikin on vielä. Se on ihan... Okset munat ulos vieläkin. Mut nyt se lähtee se pesä siitä. Mun pitää keksii nyt joku juttu, millä mä saan sen kuskattua jonnekin. Millä sä oot siinä kiinni? Aika kovaa materiaalia muuten tää. Häitä taas tonne. Noin. Nyt se on siellä. Saiskohan sit millään teipillä jonnekin kiinni? Toi saa nyt luvan loppua toi. Toi on nyt vähän huono paikka tossa. Tota... Olisiko sellaista teippiä? Katsotaas muuten mitä tää... Pesa pitää... Silleen, onks siellä munia? Ihan siellä ei se oo munia. On siellä pari munaa. Pari munaa siellä. Minnes mä tän veisin? Mä yritän viiä tän samaan paikkaan. Tänne et enää tule. Tai jos tulet, niin henki lähtöön.
Kyllä ne taisi nyt ne poikaset jäädä pois. Se lähti lentelemään jonnekin. Ei se löytänyt tuon pesän. Mä sen painoin tuohon. Eihän se siinä tuu menestymään. Se lähti menee jonnekin. Nyt jos se lähtee etsimään takas tonne pesään, niin sehän on mielenkiintoista. Sori, susta oli pakko hankkiutua eroa. Ei voi minkään. No niin, käydään katsoa, ettei se tullut takaisin. Ketä rapisee? Jossain rapisee jotain. Ettei se liiku täällä enää. Joo, Sitten olisi vielä toi. Jätetään se jonnekin seuraaville videoitteni. Onkohan siellä ketään? Onks tää nyt jäänyt sit kesken? Vai mikä tää juttu nyt sit on? Kun mä mietin, että yksi on lähtenyt ja siinä on yksi. Ja pitäisikö se vielä? En mä jaksa nyt enää sitä. Nyt täytyy toivoa, että se yksi ei tule tänne rakentaneen. Ettikö toisen paikan itselleen? Kun sit ei tiedä, vaikka tästä kesällä tulisi jotain lähetyksiä. Mikä tossa on ollut? Onks tossakin ollut pesä? Tääkin näyttää sellaiselle, että tässä on ollut pesä. Mikä näissä johois kiihottaa, että ne tänne haluaa tehdä pesiä? Outo juttu. Mut yks on... No, kyllä se jäi... Narttu jäi henkiin, mutta ei se löytänyt enää sitä pesää. Enkä mä saanut sitä oikein minnekään. Olisi jotain olisi pitänyt olla ehkä kaksipuoleista teippiä, sitkeitä teippiä, niin sen olisi voinut katosta laittaa roikkumaan jonnekin. Mutta se lähti ihme suuntaan menee se pimppari tosta. Onko siinä nyt joku siinä? Joku siinä on. Se rakentaa siinä. Mä nyt en oikein tiedä, pitäisikö toi raidilla hoitaa pois vai millä. Toi on vähän ilkeintä, että ne tekee tälleen näitä juttuja. Tonne ei pääse hillumaan. Tonne pitäisi mennä sitten pölynimurilla ilman se, että koko roska pois. Ja pitää imuri päällä, ettei se vaan sieltä tuulos pörräänä, kun se on niin pirun äkänen sitten. Se rakentelee siinä. Ahkeriin nää kyllä. Vähän väärää paikkaa nyt teit sen juttus vaan. Ei siinä muuta ongelmaa ole. Nätti eläinhän tää. Sitä mä vaan mietin, että tässä on niinku tällainen, siis tuolla on tollanen ja heti seuraava oli tässä vieressä. Et eikö ne rupee tappelee tästä reviiristä? Kuitenkin samassa huoneessa ollaan. Mut kyllä toi, sullekin tulee kyllä noutoja ihan pikapikaa. Ei ole. Päivien kysymys on, että lähtö tulee. Että olisit nyt mennyt rakentaa joku ihan muualle. Mitä se muuten nyt siinä tekee? Se muuraa siinä pesän. Harmi, että se pitää hävittää. Se olisi lauantai-päivä tänään. Siinä on puhelintolppa. Siinä. Puhelintolppa olisi. Ai, kuuma päivä on tulossa tänään. Tänään pitäisi tulla hirmu myrsky. Hei, älä vedä. Hirmu myrskyä on luvassa tänään. Katsotaan, minkälaista myrskyä on tulossa. Tilatkaa Pasi Viheraho kuvaamaan teidän siivousprojektejanne, niin saamme nämä vinkit levitettyä ympäri maailmaa. Tilaa Pasi Viheraho kuvaamaan, niin kuvaamme teitä. Sähän tilasit mut kuvaamaan. Joo. Miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Että kohta koko maailma tietää nämä sun salaisuudet, millä sä saat sen puhtaaksi. Niin, kyllä. Täytä
lasini, niin tahdon kertoa haastaa ja mitä tää? Miekulasia. Mikä patja tää? Sieltä takaa. Väistätkö vähän sen? Sieltä vähän tiellä sen kamerankaan. En oo. Ai ai, nyt se alkaa. Kuulekaa työ. Tuli paha ajana. Työn ääni. Alko rasittamaan. Tässä on se alkuperäinen kiilto, tämä, ja tuolla on sitten se vähän se himmentynyt napsut kiilto. Napsut on täällä. Nyt pitää mitata, mikä tää. En mä muista tällaisia. Mittoja ilman muistikirjaa. Mitäs tää nyt kuuluis olla? Onks se nyt 181? Tää niinku tänne suuntaan saman verran. 181. Ja mikäs täällä on ulkohalkasia? Se on ilmeisesti 2. Ulkohalkasia on 2 senttiä, eli onko se nyt sit 200 milliä, miten ammattimiehet sanoo. Nyt mulla on mitat tällä videolla, tälle putkelle. Tällainen pitäisi saada. Tässä onkin ongelmat, millä mä saan sen pujotettua tuonne. Millä mä saan pujotettua sen tuonne, kun... En mä jaksais ruveta noita purkamaan. Millähän sen muuten sinne saa? Vittumaisessa paikassa toi oikeesti tuolla. Ylkeässä paikassa. Mä en oo tutkinut. Toikin on niin ihmeellisen näköinen toi yksi putki. Mitäs se muuten menee? Onko se tossa jossain? Toivotaan, että se on ehjä. Eteenpäin. Eteenpäin. Sitten toi pitäisi laittaa. Tossa on toi. Toi ei saa hävitä. Sillä saa ton kiinni. Mistähän mä tällaista putkea nyt tekisin? Periaatteessahan tätä voisi jatkaa. Pitäisi vaan löytää tollasta jostain pätkä. Tollasta pätkää, kun löytäis lemmarit, niin löys poikki ja jatkais. On siinä jonkun verran jatkosta, mutta siis niinku... Kaikki on mahdollista. Nyt siihen tulee se alkuperäinen ja kaunis kiilto. Naisen hellä käsi pesee.
Mikäs sä olet? Ja missä sä olet? Etsi lintu. Mä en nyt jostain syystä sitä löydy. Missä se mun... On muuten vaikee, nyt se sitten lentää. Peiku, nyt se on tossa. Se pyllistelee tossa jossain kohtaa. Onko se tossa? Ei jumalista, kun tää on aikaa. Mä en löydä sit lintua nyt. Tossaks se on? Ei oo. Mä näen sen kyllä tossa tuota silmällä, kun mä kattelen, että mä en näe. Nyt se lensi tonne. Mä en näe sitä. Siitä se taas meni jonnekin. Se on tossa. Tää on muuten vaikeeta löytää tästä aurinkoisen säälle. Mikäs tirppa sä oot? Oot sä varpunen? Ihanaa, että varpusiikki on alkanut näkymään. Tää on niin kivoja. Ambulanssi. Penkki ja toinen penkki. Penkki. Tästä vänkärin penkiltä pestä se penkki. Joo, pese vaan. Ei tää ollu hyvä ite. Ai mitä? Hyvä, et viherasen pylly saa puhtaan alusta. Kyllä mun pitää silppu olla tulla. Me ei saa hyvää asennetta. Mitä? Pesen tämän puolen. Paljastaa siivouspalvelun maksaa. Paljon tää maksaa nyt? Paljon. Onks tää takuu? Ei. Perävalo takuu. Ai se on hyvä takuu. Miten voi ihminen olla näin tyhmä, että se laittaa väärin päin näitä? Vittu, mitä tippuu? Se on väärin päin. Saiskohan tota vaihettua nyt mitenkään? Tää on tämä ostettu.
Jos noin kysyt, niin varmaan Rovaniemen Motometista. Mistä sä muistat? Mä muistan. Mä laitoin väärin päin ton tohon. Vedenpoistoreikä ylöspäin. Eikö se silleen kuulu laittaa? Häh? Naiset kuulu muuttaa itse. Valitettavasti. Muistakaa ihmiset laittaa näitä oikein päin. Vahinkoja sattuu. Onko täällä jotain vettä välissä? On siellä vettä, näettekö te? Sellaista. Laitetaan se ennen katsastusta. Mulla ei nyt ole niitä lamppujakaan. En jaksa nyt enempää. Nyt taas huilitaan. Voiskohan tää olla vireessä? Tää olisi näillä näkymin Ella antenni. Taitaa sen olla siellä. On se ihan eri näköinen nyt, täytyy sanoa. Missähän niitä lamppuja voisi olla? Sitten aika tyhjentää taskut. Tuonne. Suuret rahavarat. Meinas mennä muuten pesukoneeseen 10 senttinen, se olisi siellä rallattanut. Sitten laitetaan toi elintärkeä pussi. Puhelin. Sitten on lompsa, missä tällä kertaa muuten on rahaa. Yleensä siellä ei ole. Paljon siellä nyt sitten on? 1, 2, siis 4, 6, 8. Hunttihan se siellä. Laitetaan se tonne piiloon. Hunttihan se siellä oli. Onks nyt kaikki? On. Nyt liivit pesuun. Liivit pesuun. Ahmen. Vähän tipahteli pesuainettakin. Ei jakseta 2 tuntia jynsistä. 1,5 tuntia on ihan hyvä systeemi. En tiedä, tohon mä haluisin raanan. Tää on vielä silleen huono vielä, kun tässä lyöt kaikki päälle, niin siellä on kylmät ja kuumat sekaisin. On niin turvallista nyt, kun... Mikähän siellä furissa? Kola. Onkohan siellä joku kännykkä peseytymässä?